Tervetuloa taas meidän Charillon Popmiesviikkojen maistelusarjan pariin. Kakkosjaksossa meillä on testissä pitkulaiset ruuat. Eli hodari, sandwichi ja Eli aloitetaan enchiladoista. Nää saa halloumilla tai pulled beefillä. Mä otin nyt halloumit. Tähän on kans sitten tää Barbados suosituskastikkeena. Tää näyttää ihan uskomattomalta tää ateria. Katsotaan. Ihan super toi tortilla. Herkullinen. Upea kokonaisuus. Taas ihana korianderi. Hyvät kastikkeet ja kyllä tää Barbados sopii tähän ihan sairaan hyvin. Seuraavana meillä on testissä tää Fire Wings Chicken Sandwich. Pitää ottaa yksi suolakurkku eka. Tässä sandwichissa tietystikin pariloituu broileria, vähän aurajuustoa, cheddaria päällä ja sitten ekstratulinen poppamiehen wing sauce. Se on vähän Fire Demonia ja kaikkea muuta sekaisin. Katsotaan, pitäisikö tää niinku flippaa tällain kiinni? Tällain. Kattokaa miltä toi näyttää, upea. Myöskin lähileivomon leipää. Tää on ihan sairaan hyvä. Toi aurajuusto totta kai sopii ihan sika hyvin siipikastikkeen kanssa. Tää on oikein tämmönen kokonaisvaltainen tuhti. Ihan sika hyvä. Ja punasipulia tää sisällä, pikkusen kirpeyttä. Oi. Ihan super. Seuraavaksi Hot Habanero Dog. Täällä on barbecue-kastiketta, ylikypsää nautaa, habanero majoneesia, vähän pikkelöityy punasipulia. Ja täälläkin on korianteri, eli aivan varmasti on herkkuu. Ja skorpion kastiketta, mikä on yksi mun suosikeista. Katsotaanhan. Oi. Siis tää vähän muistuttaa mua siitä poppamies patongista, pirullisen tulisesta patongista. Aivan sairaan hyvä. Ja toi habanero mayo on siis herkullista. Ja se plus barbecue kastike plus pikkelöity punasipuli ihanasti kirpeyttää makeutta. Oi. Ja positiivista siis täällä lukee, että nämä on kolme flamea. Nämä oli molemmat sillä aika syötäviä. Ei ollut liian tulista. Mä veikkaan, että aika moni dikkaa näistä.